Tässä mulla olisi 34-senttinen bongi, mikä on valmistettu lasista ja silikoonista. Tää bongi on ulkomuodoltaan aika räväkkä ja näitä saa myös todella monessa eri värissä. Tähän kuuluu 14,4 mm pesä ja sen saa myös sitten vaihdettua. Se mikä tästä tekee ainutlaatuisen on se, että tämän saa purettua 3 eri osaan, mikä mahdollistaa helpon siivouksen ja säilytyksen. Ja keskimmäisestä lasiosasta löytyy tosiaan perkalaattori, mikä hajottaa sen savun ja tekee sen paremman makuiseksi. Bongi on myös todella helppo kasata. Palat menee vaan suoraan paikoilleen.